No alussahan se oli sillain, että se oli minulle suuri järkytys. Se eka pari päivää mä olin aika rikki siitä. Ja silloin vaimo, ehkä tietenkin johtui synnytyksen jälkeen, kun hormonitoiminta oli sekaisin, niin ei ottanut sitä vielä niin, tai osannut ehkä käsitellä sitä vielä. Sitten meillä kääntyi roolit toisinpäin ja ehkä tuli se miehinen rooli esiin, eli piti rupea sitä tietoa saamaan, faktoja pöytään. Ja sitten taas vaimo oireili silloin pahemmin. Kyllä se alku oli, se ensimmäinen puoli vuotta oli tosi sumusta, nyt kun jälkipäin miettii, niin ei sieltä ole, niin kuin, ei ole tarkkoja muistikuvia. Mä oon Venla, 9-vuotias ja mä tuun Nummelasta. Ja mä oon Mika, Venlan iskä. Se löydettiin silloin heti syntymän jälkeen, se tuli yllätyksenä. Oikeastaan siinä kohti jo oli ensimmäisiä viitteitä, kun Venla oli vielä äitinsä kohdussa, kun laitettiin sitä pääanturia, niin se näytti, että Venla olisi perätilassa. Vaikka oli sit ultrattia oli kumminkin oikein päin, eli pää edellä tulossa sieltä. Ja niin sit lopullinen hälytyssignaali oikeastaan se on siinä, kun katsottiin sitten noi saturaatiot raajoista, ne oli väärinpäin, niin sit otettiin äkkiä Jorvissa sinne tehovalvontaan ja sieltä se lähti sitten selviämään ja aika nopeasti siirryttiin sitten lastenklinikalle. Minulla on yksi kammioinen sydän. Joo, meillä on sydän on yksi kammioinen, mutta se on vähän sellainen erilainen, eli sieltä puuttuu se väliseinä kammioiden välistä. Molemmat kammiot löytyy, mutta niin iso VSD, että sitä ei voitu lähteä korjaamaan. No jos ne kysyy, että miksi mä menen taksilla, niin sitten mä kerron, että mulla on leikattu sydän. Niin. No meillä on sydänvika vaikutus meidän niin kuin elämään. Tietenkin alussa se oli sitä, että piti olla, ennen kuin saatiin tavallaan tilanne vakautettu, niin piti olla tosi tarkka hygienistä, mikä edelleenkin pitää olla. Mutta jos mietitään nykyhetkeä, kun Venla on jo kohta 10, niin kyllä me saadaan elää aika samanlaista elämää kuin muut. Totta kai hygienia pitää olla tosi tarkkaa, koska se vatsatautihan on niitä pahimpia, mitä voi tulla. Nesteytystä pitää huolehtia. Mutta se on sitä yleistä omista lapsista huolehtimista. En mä näe siinä enää semmoista, tai sitten me ollaan vaan niin hyvin sopeutettu tilanteeseen. No mä tykkään piirtää ja voimistella. Musta tulee sisustussuunnittelija isänä. Miten sä oot, Venla, sopeutunut elää sydämien kanssa? No, oon mä kyllä hyvin sopeutunut. Kyllä mä voin yhtyä tuohon Venlaan, että kyllä me ollaan niin perheenä tosi hyvin sopeuduttu. Varsinkin isoveljet on ollut iso tuki ja huolehtii hyvin Venlasta.